Hyvää huomenta, Murusni. Joo, nyt olisi vähän kerrottavaa teille. Kotolta muutin poikki. Ja tällaisen tuettuun asumisen niin sanottuun pääsin. Nyt tänne olisi tarkoitus jääkin. Trilleen. Kello on sitten 5 aamulla. Ja joo, minä jätän hakka edellä. Aamukahvet juotu ja joo, tolleen. Mukavampi olla täällä kuin kotona. Läpi lääkityksen konttoa ja tolleen. Mutta minä toivotan kaikille hyvää torstaipäivän jatkoa. Ja palataan videoiden iällä. Moikka!